On muuten harvinaisen tylsä päivä tänään. Kuuletko video? Joo. Niin. Ei. Miro tulee. Kuvataan video! Ei. Ei sitten! Lähetään mennä. Joo. Lähetään. Ottakaa! Ottakaa! Lähti karkuun! Ei, ei. Eikö se osaa lopettaa ajoissaan? Nyt kannattaa juosta ja tosi lujaa. Mun täytyy sit varmaan ottaa pikkuinen etumatka. Oho, Rob lähti tonne. Rob,